Homman nimi on kuulkaa se, että verkkokauppalla tässä pyöritelty jo melkein 2 kuukautta ja siitä lähtien Suzuki PV on tunnollisesti ollut täällä nurkassa odottelemassa parempia päiviä. Tää on hauska mennä, jokainen boksi on nimetty ilman suodattimet, tankin tarrat, valomaskit ja näin, niin no siihen on täytynyt kirjoittaa, että Suzuki PV, no joka tapauksessa. Mä jonnekin siitä varastin ton niin kun etujarrukahvan, mulla olisi se uusi jossain hyllyssä. Se pitäisi sieltä ottaa markkinointikäyttöön, mutta joka tapauksessa tämän videon pointti on se, että lähteekö mopo vielä käyntiin. Nämä tuppi on ainakin vähän mennyt solmuun. Onko siellä bensaa? On siellä enemmän bensaakin. Otetaanko PV tästä talutukseen ja lähdetään kokeilemaan, että lähteekö se vielä käyntiin. Meidän tänä kesänä ei ole muistaakseni yhtään PV-video tullut tehtyä, mikä on sinänsä harmi. Mutta sitten taas toisaalta aina voi tehdä asiaa muutokseen, eli nyt kokeillaan lyhykäisyydessä, että lähteekö tämä vielä tulille. Eli lähteekö tää toisen sanoen käyntiin. PV on ollut tosi legendaarinen mopo aina täällä mun kanavalla. Tästä on ollut hauska tehdä videoita, mutta sitten taas kun tulee ajettua tuolla laitoksella tossa, mä melkein kaadun tän PVn kanssa, niin joka tapauksessa KTMllä kun tulee ajettua suuri osa ajoista, niin PV jää välillä vähän oma onnensa nojaa ja se ei oo kovin kiva juttu, mutta täytyy tätäkin muistaa aina välillä herätellä henkiä, mutta se alkuu laittaa bensaana päälle ja se on nämä ryyppy jäänytkin. Mä luulen, että näistä on aika kovasti apua, eli Suzuki PV:stä löytyy virtalukko, se on kätevästi täällä, eli sillä on tehty teline, noin, ja nyt sitten mopo pihalle ja polkemaan. Mä sanoisin, että 5 polkaisua se vaatii, että se lähtee käyntiin, mutta katsotaan mitä käy. Mopo on saatu tähän pihalle, ja se on ihan täysin kylmä, mä en ole vielä polkassut sitä kertaakaan. Mopo on viimeksi ollut käynnissä, en muista koska. Lähdetään polkemaan. Tää jostain syystä palauttaa tosi huonosti. Kertokaa mikä tässä voi olla, eli tää palauttaa tosi huonosti tätä niinku kiksiä. Et mikä tässä voi olla vika. Mielenkiintoista, eli työnsin sitä vähän matkaa, käytännössä kakkosvaihteella, piti ääntää, mutta ei lähtenyt, mitä nyt keksitään. Oho, virra päällä. Tällainen on tosiaan tää mun Suzuki PV-mopedi. Niinku videot huomasitte, niin aika huonosti se lähti käyntiin. En tiedä miksi, että sitä vaan piti polkea, työntää ja polkea vähän lisää. Ja sit se starttaisi oikein iloisesti. Eli no vaan, että mopot osaa välillä olla tällaisia. Mutta periaatteessa, jos se on oikein säädössä, niin pitäisi lähteä. Mutta mä en tiedä sitten, että oliks kaasari jäänyt pensa seisomaan ja oliks se mennyt vähän huonoksi jotakin. Ja sen takia ei oikein lähteä. Mutta nyt se kehrää kuin kissa. Eli Suzuki PV saatiin käyntiin. Erittäin hienoa. Video alapuolella löytyy kommentti, jos sinne saa laittaa kommenttia, että minkä näköistä video haluaisitte lähteä PV:stä, että pitäisikö lähteä ajaa vähän reissua vai pitäisikö siitä vähän tuunata tai jotain. No ei sitä kauheasti tuunata ainakaan, mutta voisi sitä kokeilla, jos sille keksisi jotain hauskaa tehdä, niin laittakaa kommentti ihmeessä. Ja sitten sellainen juttu kanssa, että laittakaa tää kakkoskanavan tilauksia yläpeukkuun videolla, arvostaisin suuresti.